sait hypperin päälle, mutta kun sä sitä oli missä. Hypperin saa hypparin päälle, missä se on inside story. Perus. Jos sä voisit ja sellaiset pitkä mun mielestä on, ainakin mulle ja sullekin sä vedät liian kova. Niin. Sulla ei kuntorin, se on aina sama juttu. Se minuutin, sä vedät hyviä sekä sulle tulee 4-5 droppia sen. Niin, jos sä vedät tosi pieni levyä. Sä vedät koko ajan aina liian lujaa. Jos sä vedät noin kovaa, niin se pumppu. Sä vedät toisen, se on vitun pitkä rani siinä välissä. Niin. Et sä droppaat sen, kun sä tiedät, että sä droppaat sen ja oot hengästynyt. Niin. Keskipäämistä pystyt vaan jatkaa sitä kerran. Vähän jalas alkaa tuntua joo. Sitten kun sä kaikki droppaat, niin se eikä sä oot hengästynyt. Sä oot niinku... Joo, toi Aleksan kuva lopulta. Jotain vähän liian lujaksi. Niin. Ja sit se droppa tulee lopussa sen mukaisesti. Mun näet, että on tosi taukoja. Hopefully.